Joo, vuonna 2011 meidän perheessä tapahtui katastrofi. Meidän keskimmäinen tytär sai surmansa. Ihan yllättäen tämä tuli niin kuin salama kirkkaalta taivaalta tämä tilanne. Että oli muslimimies, joka ilman mitään järkevää syytä niin teki tämmöisen väkivallan teon. Ja siitä alkoi niin kuin todella vaikeat ajat. Että silloin se kipu oli niin kovaa, että mä en tiennyt, että ihminen voi sellaista kipua tuntea. Että se oli jotain aivan käsittämätöntä se kipu. Mä huusin ääneen sitä kipua. Ja mä ajattelin, että Vellusta tulee hullu, että se täytyy viedä pitkään Niemeen, kun se huusi ja huusi ja huusi. Mut se oli tosiaan niin kovaa se kipu ja mä mietin, että kuka tässä voi auttaa oikein tämmöisessä tilanteessa, että kun oma lapsi on kuollut. Aina on tottunut siinä omassa elämässä järjestää niin kuin omilla keinoilla niin kuin kaikki asiat kuntoon, mutta tämmöisen kuoleman edessä niin sitä oli täysin voimaton, täysin avuton. Ja mä sitten, tässä on muutamiakin tämmöisiä vaiheita liittyy tähän asiaan, että mä tajusin, että ainoastaan Jumala voi auttaa mua tässä tilanteessa. Ja kun mä olin meidän Lauran haudalla ja siinä oli se risti, niin mä katsoin sitä ristiä ja mä silloin mietin, että kuinka paljon niin kuin Jumala meitä rakastaa, että kuinka, kun hän on antanut meille poikansa, että me saataisiin meidän syntimme anteeksi ja saataisiin iankaikkinen elämä. Että Jeesus on kuollut meidän Lauran puolesta ja hän on kuollut mun puolesta ja mä olen koko ikäni ollut täysin välinpitämätön Jumalaa kohtaan. Ja silloin mä päätin, että mä annan koko elämäni Jumalalle. Sitten mä rupesin niin kuin lukemaan Raamattua ja aina kun mä otin sen Raamatun käteen ja aukasin sen ja rupesin lukemaan, niin se hirveä kivun taso laski. Ja kun mä laitoin Raamatun kiinni, niin taas se kivun taso nousi. Ja silloin mä huomasin, että siinä Raamatussa on jotain erityistä, että se ei ole mikään tavanomainen kirja. Ja siinä viikkojen aikana mä etsin Jumalaa. Mun oli pakko saada niin kuin yhteys Jumalaan, koska mä tiesin, että vain Jumala voi mua auttaa. Ja mä ihmettelin, kun Jumala ei vastaa, vaikka mä pyydän häntä avuksi ja huudan häntä avuksi. Ja oli välillä vähän vihainenkin Jumala, että miksi et sä Jumala tuu nyt auttaa meitä tämmöisessä tilanteessa. Ja kun mä näin kuinka paha olo Minnalla oli, niin mä tajusin, että mä en voi itse tehdä yhtään mitään. Mutta sitten mun rukous muuttui siinä tilanteessa, että kun mä olin aikaisemmin rukoillut, että Jumala tee sitä, tee tätä, niin sitten näiden viikkojen aikana mun rukous muuttui sillä tavalla, että mä rukoilin vaan, että Jeesus Kristus armahda meitä. Ja maailma näytti sen jälkeen erilaiselta. Yhtäkkiä kaikki näytti paljon kirkkaammalta, kun aikaisemmin oli ollut semmoista utusta, niin yhtäkkiä kaikki muuttui niin kuin paljon kirkkaammaksi. Ja ymmärsi, mikä on hyvää, mikä on pahaa, mikä on oikein, mikä on väärin. Aikaisemmin mä olin ajatellut, että on olemassa tämmöisiä harmaan eri sävyjä. Ja tämmöisiä erilaisia, kolme erityistä niin kuin vaihetta oli siinä, niin kuin mun, kun mä lähdin etsimään Jumalaa. Ja kun mä palasin sieltä metsästä sisälle kotiin, Minna oli siellä tosi ahdistuneena, siellä istui pöydän ääressä. Ja mä sanoin Minnalle, että mä en tiedä, mitä mulle tapahtui oikein tuolla metsässä. Mutta mulle tuli sellainen valtava rauha ja mulle tuli ilo sydämeen. Ja Minna oli vähän närkästynyt. Joo, mä olin vihanen Vellulle, että kuinka Vellu voi tuntea iloa sydämessään, kun meidän tytär on juuri kuollut. Ja mä en tajunnut sitä oikein silloin. Vielä mä en ollut kovin paljon lukenut Raamattua, enkä tiennyt, mitä siellä oli tapahtunut. Mutta jälkikäteen tietenkin Raamatun sivuilta ymmärtänyt, että silloin mä synnyin uudesti ylhäältä. Niin kuin Raamatussa opetetaan. No sitten mä katsoin Minnaa silloin ja Minna oli edelleen ahdistunut ja rukoilin paljon Minnan puolesta. Ja muutama kuukautta myöhemmin myös Minna löysi Jumalan. Mä muistan silloin, kun tieto Lauran kuolemasta tuli, niin silloin mä muistin Raamatusta sanat. Herra antoi, Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Ja vaikka mä en ollut uskossa ja mä en ymmärtänyt mitään Jeesuksesta siinä vaiheessa, niin se jotenkin antoi mulle sellaisen luottamuksen Jumalaan. Ja silloin kun Vellu tuli uskoon, niin se ärsytti mua ihan hirveästi. Meillä oli tasan yksi CD, jossa oli Pekka Simojoen lauluja, jotka myöhemmin sitten lohdutti mua kovasti, mutta siinä alkuvaiheessa, kun mä en ollut vielä uskossa, niin uskon
niin nämä hengelliset asiat aiheutti paljon ärsytystä. Mutta sitten Vellun sisko tuli meille Lauran kuoleman jälkeen sisälle meidän kotiin ja sanoi Vellulle, että te näette vielä Lauran. Ja jotenkin sekin toi sitä toivoa ja sellaista kaipuuta siihen, että onko, voiko se oikeasti olla totta. Ja mä nostin käteni ylös, että täällä mä oon. Että jos joku mut voi pelastaa täältä pimeydestä, niin mä oon valmis mihin vaan. Että mun sydämeni, mä tunsin kuinka mun sydämeni oli auki, valtavan auki. Ja en mä siinä hetkessä tuntenut mitään, mutta myöhemmin ihmiset mun ympärillä alkoi sanoa, että sä oot jotenkin muuttunut. Ja mun psykiatri, joka arvioi mun työkykyäni, sanoi, että nyt sä voit palata töihin, että miksi sä oot noin paljon paremmassa kunnossa. Ja mä sanoin, että mä oon tullut uskoon. Ja silloin mä huomasin, kuinka aurinko alkaa paistaa, linnut laulaa, kuinka luonto on kaunista ja maailmassa on sittenkin hyvää. Ja sitten kun oltiin tultu uskoon ja luettiin tietysti Raamattua paljon ja että siellä tuli semmoinen kohta, mä rupesin lukemaan Matteuksen evankeliumiin vuorisaarnaa ja siellä on Jeesuksen opetusta, jossa Jeesus sanoo, että te olette kuulleet sanottavan rakasta lähimmäistäsi ja vihamiestäsi, mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehiänne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka vainoavat teitä, että olisitte taivaallisen isänne lapsia. Ja mä mietin, että mitä tämä tarkoittaa oikein. Tässä on Jeesuksen sanat ja hän sanoi, että rakastakaa vihamiehiäni ja mun tyttäreni on justiin surmattu. Että pitäisikö mun nyt rakastaa tätä surmaajaa? Ja mä vihasin sekä tätä surmaajaa että mä vihasin hänen isäänsä, koska mä ajattelin, että tällä isällä oli suuri rooli, kun hän oli kasvattanut pojastaan radikaalin muslimin. Tämmöinen ajatus siis mulla oli. En tiedä, pitääkö se ollenkaan paikkaansa edes. Ja silloin mä tajusin, että se mitä Jeesus opetti, niin sen hän näytti nyt omalla elämällään todeksi myös, että hän oikeasti tarkoittaa sitä anteeksiantoa, että se koskee myös tätä tilannetta, missä mä nyt olen. Mulla oli semmoinen taistelu silloin menessä, mulla oli toisella puolella oli pimeys, joka sanoi, että katkeroidu ja vihaa. Ja se oli niin kuin tämmöinen, joka sanoi, että älä vaan nyt lähde sinne anteeksiantoon. Ja toisella puolella oli taas Jeesus, joka kehotti antamaan anteeksi. Mä mietin, että kuka Jeesus on. Mä ajattelin, että Jeesus on luonut mut. Jeesus tietää, mikä mulla on oikeasti parasta. Ja hän rakastaa mua niin paljon, että hän on kuollut mun puolesta ristillä ja mun tyttären puolesta ristillä. Ja hän nyt kehottaa antamaan anteeksi, että luotanko mä Jeesukseen. Ja silloin mä päätin, että mä luotan Jeesukseen, että mä haluan tehdä sen, mitä Jeesus sanoo. Ja silloin mä rukoilin elämäni vaikeimman rukouksen. Mä rukoilin, että isä, mä haluaisin antaa anteeksi, mutta mä en pysty, auta mua. Se kipu oli silloin niin kova ja tämä rukous oli tosi vaikea. Se tuntui niin kuin tosi ahdistavalta ja kivulialta rukoilla se rukous, mutta mä tahdoin tehdä sen, koska Jeesus kehotti siihen. Ja tämän rukouksen jälkeen mä jätin sen murhaajan mielestäni pois. Ja sitten meni joitakin viikkoja siinä, tai en ihan tarkkaista aikaakaan osaa sanoa. Ja mulle tuli se murhaaja mieleen. Ja silloin mä huomasin yllättävän asian. Multa oli hävinnyt viha sydämestä. Ja silloin mä ymmärsin, että mun elämäni on ollut aivan yhtä pimeää kuin kenenkään vaan murhamiehen elämä, jos me arvioidaan sitä omia syntejämme. Niin kuin Jumala, verrataan niitä Jeesukseen. Että se vertauskohde ei olekaan muut ihmiset, vaan me verrataan sitä Jeesukseen. Ja silloin mä totesin, että mä en ole yhtään sen parempi ihminen, vaan mä haluan antaa anteeksi. Mä tein sen valinnan, että mä haluan antaa anteeksi tälle murhamiehellekin ja luovuttaa sillä lailla tuomiovallan Jumalalle. Että se tuomiovalta ei ole enää mun käsissä, että kostetaanko hänelle ja saako hän sen tuomionsa, vaan se tuomiovalta on täysin Jumalan. Ja silloin mäkin rukoilin sen maailman vaikeimman rukouksen, jossa mä pyysin, että Herra, mä en halua antaa anteeksi, mutta mä haluan tehdä Jumalan tahdon. Ja mä haluan sillä lailla antaa tahdon mukaisesti, että mun tunteet ei ole siinä mukana,
mutta mun tahto on mukana, että mä haluan tehdä Jumalan tahdon, että mä haluan antaa Muhikselle anteeksi. Ja ihan samalla lailla kuin Vellullakin, niin mullakaan ei tullut mitään sellaista suurta oivallusta siihen hetkeen, mutta myöhemmin mä huomasin, kuinka se vihan ja kaunan ja katkeruuden painava lasti sieltä hartioilta oli poistunut ja mä sain elää siinä vapaudessa, minkä Jeesus antaa. Ja mä näin myös meidän tietokoneella Muhiksesta kuvia ja mulle ei tullut enää sitä vihareaktiota sisälle, sitä voimakasta tunnereaktiota, joka vie niin kuin kaikki voiman ja vie suureen ahdistukseen, vaan mä tunsin Muhista kohtaan valtavaa sääliä. Ja kerran mä näin sellaisen ilmestyksen kadotuksesta, joka aiheutti sen, että mä rukoilin myös Muhiksen puolesta, että jos se Jumala vaan mitenkään on mahdollista, niin pelasta myös Muhis, koska se kadotus oli niin kauhea. Ja tuo anteeksiantohan ei tarkoita väärän teon hyväksymistä, vaan se vaan vapauttaa meidät sitä, että meidän ei tarvitse itse velkoa sitä väärää tekoa enää tältä tekijältä tai niin kuin tässä tapauksessa hänen isältään. Mulla oli siis kovaa vihaa tätä isää kohtaan myös. Ja sillä tavalla, niin kuin me tosiaan niin kuin Minna sanoi, niin jätetään tuomiovalta kaikesta Jumalalle. Ja se on tosi vapauttava asia, että me ei tarvitse kynsiä hampain pitää kiinni meidän oikeuksista, koska Jumala vastaa lopullisen oikeudenmukaisuuden toteutumisesta. Ja tähän loppuun halutaan sanotaan kaikille kuulijoille, että elämäni, meidän molempien elämän paras päätös on se, että me ollaan annettu elämämme Jeesukselle. Me ollaan annettu koko se elämä ja kaikki se osa-alueet. Ja se on tuonut tosi rikkaan, mielenkiintoisen, upeaa elämän, joka on täynnä rauhaa, iloa ja valtava toivo tulevaisuudesta kanssa. Sellainen niin kuin positiivinen tulevaisuuden osoitus. Ei pelkästään koske tätä aikaa, vaan nimenomaan sitä iankaikkisuutta myös. Ja tätä suosittelemme kaikille. Jeesus sanoo, että varas tulee varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan, mutta Jeesus tulee antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Ja sitä tämä todella on.